Tämän maaseutukulttuurin puolesta toimiva talonpoikaiskulttuurisäätiö viettää tänä vuonna 80-vuotisjuhla vuottaan ja haluaa sen kunniaksi nostaa esille uuden talonpoikaiskulttuurin muotoja. Tämä videosarja on tutkimusretki siihen, mitä kaikkia talonpoikaiskulttuuri voi nykypäivänä olla. Lokakuun videon aiheena on perinnä rakentaminen. Saamme kuulla, minkälainen projekti on ollut nykyisin Sipoon talmassa sijaitsevan vanhan hirsitalon pelastaminen ja entisöinti. Mä olen... Jari Vesanen, ammatiltani yrittäjä, kotoisin Vaasasta. Nykyään asun Sipossa Talmassa. Nyt siis istutaan Varpulan tilan päärakennuksessa. Tämän talon materiaalit on olleet ensin Lapualla kirkkona, joka valmistui 1749 perimätiedon mukaan lapualaiset ei ollut ihan tyytyväisiä tähän kirkkoon siinä sakasti ja asehuone oli tradition vastaisesti ja ne rupesi heti puuhaamaan uutta kirkkoa, mutta kallista rakennusta nyt ei saanut uusia. Uusia kunnes sitten tuli Suomen sota ja venäläiset marssi myös Lapuan läpi ja kirkko vähän vaurioitui, jolloin saatiin, saatiin sitten näin niin kuin vireillä hanke uudeksi kirkoksi, joka valmistui 1827. Tämän uuden kirkon ensimmäiset piirrokset teki Engeli ja sitten Heikki Kuorikoski totesi ne kelvottomiksi teki kunnon kirkon parantelinen. Ja Samainen Heikki Kuorikoski sitten rakensi niistä vanhan kirkon materiaaleista kauhavalle kaksi talonpoikaistaloa. Eli me törmättiin tähän taloon Helsingin Sanomissa olleen rivi-ilmoituksen houkutteleminen. Se ilmoitus oli suunnilleen niin, että myydään pois siirrettäväksi Lapuan vanhan kirkon hirsistä rakennettu Mansaardi-Kattonen pohjalaistalo. Ja sen innoittaminen me sitten ajettiin Helsingin kampista kauhavalle. Näky, joka meitä odotti, niin oli samaan aikaan sekä surkea että komia. Talo oli ollut 70-luvulta asti asumattomana. Piipun vierestä oli kattu vuotamaan ja vesi tullut piippua pitkin muuriin, joka oli Savilaastilla muurattu ja Savilaasti oli sitten pehmentynyt ja muuri oli tullut tuvan seinästä ihan ulos asti. Siinä oli iso reikä ja tiilet, tiilet oli ulkona. Se näky puhutteli meitä, mutta oli silleen karu, että neljä kertaa me lähdettiin karkuun ja tultiin aina takaisin ennen kuin päätettiin, että meidän tiemme nyt tästä eteenpäin ovat sitten yhteneväiset. Ja kun tämä päätös oli tehty, tehty, että jotain nyt yhdessä näiden hirsien kanssa sitten tulevaisuudessa olisi näin, niin se ensimmäinen ajatus oli, että hirsillä on hieno historia, että tehdään nyt niistä edes jotakin. Ja se ajatus on nyt sitten kumminkin jalostunut tai ainakin muuttunut matkan varrella siihen suuntaan, että lopulta ollaan oltu sitä mieltä, että nyt tehdään ihan juuri niin kuin se Heikki Kuorikoski on joskus ajatellut, että tämä on rakennettu. Mulla on konetekniikan diplomi koulutus ja mä huomasin siinä purkuvaiheessa, että tämä on aivan valtava hieno kone, joka toimii tietyllä tavalla että se ansaitsee, ansaitsee tulla entisöydyksi niin kuin sen on tekijä miettinyt. Sitten kun oli päätetty, että ruvetaan siirtämään tätä näin, niin ensimmäinen tehtävähän siinä oli sitten ruveta opiskelemaan, että miten tämä siirto tapahtuu ja sen verran tajuttiin, että emme nyt ehkä itse, itse näin niin ihan heti ainakaan kaikkea tiedetä. Ja aluksi etsittiin urakoitsijaa, joka sen homman hoitaisi meidän puolesta. Muutama kävi siinä taloa katsomassa ja puhelivat ihan kummia. Osa tarjosi puskutraktoria ja toinen pyysi kutsumaan vapaa harjoittelemaan me ei oltu ihan samaa mieltä. Ja sitten lopulta Museoviraston vinkistä löytyi sellainen edesmennyt mestari nyt joku Erkki Hiipakka. Vähän siinä jo jännitti, että mitäs, mitäs nyt sitten, että rupesi olemaan toivo menellä, että saako tuosta mitään aikaiseksi. Ja Erkki käveli talossa ja me siinä perässä. Erkki oli hiljainen mies eikä virkkanut yhtään mitään. Ja jännittyneenä kysyttiin, että no, onko tässä mitään hyvää. Erkki oli jonkin aikaa hiljaa ja kääntyi, että mitä hulluja höpiset, että tämä koko talo on aivan mahtava. Kaiken voi korjata. Me tehtiin pelkästään kesätöitä. Ensimmäisenä kesänä purettiin talo. Jäi siinä vaiheessa vielä kauhavalle kasoiksi. Seuraavana kesänä tehtiin perustukset, ja koottiin se vaurioitunut hirsikehikko siihen perustuksen päälle, pistettiin pressu, annettiin levätä talon ja itsemme talven yli. Seuraavana kesänä sitten korjattiin se hirsikehikko ja jouluksi 2006 muutettiin sisään. Haasteet näin niin osaltaan liittyy siihen, että tämä nykyinen ja viimeaikainen rakennustapa on unohtanut sen, että miten näitä hirsirakennuksia kohdellaan ja siirretään. Eli siinä oli niin kuin vähän hakusessa se, että miten päästiin käsiksi siihen niin kuin oikean alan osaajiin, mutta sitten kun se ensimmäinen osaaja sieltä löytyi, niin sitten se rupesi purkautumaan se vyyhti, ja nykypäivänä voi todeta, että kyllä tämän alan osaajia on todella paljon, kunhan niihin vaan pääsee, pääsee käsiksi. Niin, tämä vanha talo osaltaan vastaa tai auttaa vastaamaan sellaisiin kysymyksiin, joita ehkä jokainen ihminen jossain vaiheessa rupeaa pohtimaan. Eli mistä me ollaan tultu, mihin me ollaan menossa, mistä tässä elämässä on kysymys. Mä juon tässä tuvassa aamukahvit ja tiedän, että nämä hirret on mahdollisesti alkanut kasvamaan joskus 1500-luvun lopulla. Niistä on tehty Lapuolle kirkko 1749. Nämä hirret on kuulleet monta Jumalan palvelusta, kunnes sitten vuonna 1827 kirkko on purettu ja vuodesta 1835 lähtien ne on palvelleet maatilan päärakennuksena useiden sukupolvien kotina vuoteen 1972. Senkin jälkeen tässä tilassa on tehty muutama elokuva. Mä katon tai kuljen tuosta tuvan ovesta ulos. Siinä on sellaiset seitsemän senttiä alkujaan paksut kovat lankut, mutta niin monta kertaa siitä on kuljettu, että ne on kuluneet puoleen väliin. Oksan kohdat on kovempia, ne on kohollaan, niin se, se tunne, mikä siitä tulee, niin se on sellainen tunne kytkeytyminen sellaiseen ylisukupolviseen ketjuun, joka osaltaan antaa sitten vastauksen tähän, että mistä me ollaan tulossa. Ja mulla on kyllä perusteita väittää, että se aamu lähtee eri tavalla käyntiin kuin jonkinlaisessa elementtipakettiratkaisutalossa. Kun me muutettiin. Nämä pellot, jotka me saatiin nostettua, niin naapuri viljeli niitä ja melko pian, pian siinä sitten niin kun katteltiin tuota ikkunasta ja todettiin, että siinä nyt on meidän peltoa, että voisikohan siinä itsekin jotain yrittää touhuta. Me päädyttiin luomumansikan viljelyyn ja siinä talon emännällä oli sitten taustaa, taustaa, erilaisista koulutusorganisaatioista ja hän koki omakseen, omakseen sitten ruveta opiskelemaan erilaisia perinnetaitoja, muun muassa ruisleivän tekoa hapajuuresta, villankehräystä, värttinällä, olkitöitä, kaikenlaista tällaista on tässä tuvassa kurssitettu. Mitä talonpoikaiskulttuuri on tänä päivänä, niin mun geeniperimässähän ei ole mitään, mitä olisi tullut mukana. Eli se, mitä mä siitä osaan sanoa, niin on oikeastaan loppu tulemaan siitä luokkaretkestä, jonka mä oon tehnyt työläisperheen lapsesta akateemisen toimistotyöläisen kautta. Tähän, tähän varpulan tilaan sitten. Siinä nousee sitten esiin se kokemus niin kuin varsinaisesta viljelytoiminnasta, joka nyt minun ja meidän osalta on ehkä kumminkin harrastusasteella. Ja toinen on sitten tämä talonpoikainen rakentaminen ja mitä se on tuonut meidän elämään. Tämä on niin talonpoikaiset esineet. Ja talonpoikaiset rakennukset näin, niin niissä on kolme periaatetta, jota on pyritty toteuttamaan. Kaunista, kestävää, käytännöllistä. Se rakennuksen elinkaariajattelun on, että ennemmin 200 vuotta, joka luo siihen touhuun ihan erilaisen näkökulman, mikä viime aikoina ollut esimerkiksi 40 vuotta. Sitten se on ollut nämä esineet, kumminkin käyttöesineitä, jolloin ne on, ne on olleet sitäkin kautta kestäviä, mutta niitä on pitänyt olla myös käytännöllisiä. Ja kauneus on yksi tärkeä periaate, joka luo hyvinvointia siihen ympäristöön, johon ne rakennukset pakostakin vaikuttaa. Ja Tämä rakennettu asumisympäristö on ollut talonpoikaiskulttuurisäätiön yhtenä huomion kohteena jo pidempään ja useammassa projektissa. Yksi näistä projekteista on tällainen, jossa etsitään Etelä-Suomesta aluetta, josta muodostuisi asuinalue siirrettyjen hirsitalojen pihapiirien rakentajille. Vastaava kokonaisuus, mikä Sulvalla Stundarsissa on vuonna 2006 valittu Suomen parhaaksi asuinalueeksi. Yksi mahdollinen vaihtoehto tällaiseksi alueeksi on tässä ihan Varpulantilan naapurissa Sipon kunnan omistama maa-alue. Siinä se yksi suuri oli olisi, että tätä kokemusta ja tietotaitoa näiden rakennusten siirrosta olisi lähellä vertaistukiverkkoon jo valmiiksi olemassa. Tästä nyt neuvotellaan Sipoon kunnan kanssa ja katsotaan, miten käy. Jos ei Sipoossa nappaa, niin sitten varmaan jossain muualla. Miksi tällainen alue? pitäisi saada. Ihmisissä on kaipuu ja ihmiset tavoittelee hyvää asumista. Tällainen siirrettyjen hirsitalojen alue on kertaalle valittu Suomen parhaiksi asuinalueeksi. Samaan aikaan nykypäivänä ei ole harvinaista, että todetaan, että asumisessa, asumisen laadussa rakentamisessa on ongelmia. Se on yksi näkökulma tähän. Toinen näkökulma on sitten tällainen kulttuuriperinnön vaaliminen ja säilyttäminen, rakennuskannan suojeleminen. Ja Tästä näkökannasta näin niin kuin ei ole vähäistä se hyvinvointi, jota se kaunis rakennettu asunympäristö tuottaa. Kuten myös se, että siinä voi tuntea, kytkeytyvänsä johonkin, joka on ollut joskus kauan aikaa sitten. Suomessa tällaisia halutuimpia asuinalueita on vanha porvo, Loviisan vanha kaupunki. Yleensä saattaa niin kuin aika paljon siihen joukkoon kuuluu vanhoja puutaloalueita. Ja se hyvä kysymys on, että no miksei me rakennettaisi niitä uudestaan koska meillä täällä Suomessa on sitten niin kuin erityistä se, että tämä meidän perinteinen rakennustapa on ohjannut juuri siihen, että nämä kaikki vanhat hirsirakennukset on alun perinkin tehty siirrettäviksi. Ne on ensimmäisen kerran koottu siellä metsässä, missä ne puut on. Se kehikko on ollut siellä. Sieltä se on siirretty sitten sinne rakennuspaikalle. Jos talo on tarpeeksi vanha ja rakennettu ennen iso, jakoa, niin seuraavan kerran se on siirretty siitä kylästä sitten isoja on myötä sinne uusien peltojen ääreen. Myöhemmin sitten perinnön ja kojen yhteydessä puolet taloista on saattanut lähteä toisen veljen matkaan jonnekin. Ja tällaisia hienoja oman aikakautensa teknologian helmiä on tuolla maakunnissa tyhjillään. Sieltä on ihmiset jo lähteneet kasvukeskuksiin. Nyt olisi ehkä aika, että ne rakennukset seuraa perässä.